fiilis oli, kun odotit tulosta? Oi saakeli, silloin kyllä jännitti todella paljon. Mutta sitten se oli niin ihanaa, kun sit Petra Mede huusi, että Finland. Niin sitten me oltiin niinku ihan fiiliksissä. Trans! We were in trans! Yep. Tuntui ihanalta. Helpottaako tämä nyt? No nyt kyllä helpottaa, koska nyt oikeasti nyt vaan... No okei, me nautitaan koko ajan ja joka hetkestä, mutta nyt ollaan finaalissa. Ja nyt ei ole mitään hävettävää, nyt vaan pidetään hauskaa. Miten se valmistautuminen sitten jatkuu sinne lauantaihin? Treenataan, meillä on treeniä heti huomenna aamulla kerralliharjoitus. Yes. Miten tämä kisa sitten voitetaan? Ding dong powerilla! Girl powerilla, ding dong powerilla!